Rintajopi autoliikkeestä Riekin Mikko, morjesta. Meillä olisi tänään esittelyssä tämmönen herkku Hymeriltä kuin PMCT 690. Tässä on ominaisuudet kohdillaan. Tulkaahan peremmälle, niin katsotaan mitä kaikkea se sisältää. Ja näin ohjaamaan kun tullaan, niin varusteet on kyllä aivan huippuluokkaa. Siellä on Mersu M-puksi soitin, siinä on peruutuskamerat ja navigoinnit. Sitten on automaatti-ilmastoinnit, adaptiivinen vakio nopea sääji. Ja näin syksyn pimmeille aivan huippulisää on nuo LED-ajovalot. Ja sitten kun lähdetään kääntämään kameraa sinne päin, niin nähdään nahkaverhoitu totta kai. Ja kun mennään peremmälle, siellä meillä on seuraavana hyvin varusteltu keittiö, kaasuuunit, kaasuliedet, tilaava jääkaappi. Ja auton takaosassa on erilliset vessa- ja suihkutilat, saarekevuoje, vuoteen molemmin puolin on korkeat vaatekaapit. Ja autohan on tosiaan tuplapohjainen. Siellä on vesisäiliöt on lämpimässä tilassa. Tavaratilaa on mukavasti. Tänne on käynti ulkoa ja sisältä. Sitten tekniikkaa on saatu tänne matalalle, jolloin painopiste on alhaalla ja ajo-ominaisuudet huippuluokkaa. Ja välipohjan tavaratilan lisäksi meillä on täällä iso takatalli. Takatalli on säijettävissä. Saadaan parikymmentä senttiä nostettua tuossa, jos esimerkiksi pyörät täytyy nostaa autoon kyytiin. Sinne kyllä mahtuu tavarat pitemmällekin reissulle. Ja tämä auto ja kaikki muutkin kulukineet mitä kaupataan löytyy osoitteesta rinta-jouppi.com. Ei muuta kuin tervetuloa kaupoille. Rintajoupin autoliike. Matkalla mukana jo 70 vuotta.